Kaupan kassajonossa seuraan kahden pienen alakoululaisen pojan touhuja. Pojat ovat tulleet kauppaan palauttamaan tyhjiä pulloja. Hetken kuluttua he tarkastelevat yhdessä karkkihyllyjä, jos sieltä löytyisi jotakin ostettavaa. Pian he jo seisovat perässäni jonossa. Yhtäkkiä takanani kuuluu toisen pojan kirkas ääni, joka sanoo, "Kiitetty olkoon hän." Minua alkaa hymyilyttää kesken jonottamisen tämän nuoren herrasmiehen spontaani kiitos. Kiitetty olkoon hän, joka tässä meitä ystävällisesti palvelee. Kiitetty olkoon hän, jolta kaikki hyvä elämässäni on peräisin. Tilanne jää mieleen pitkäksi aikaa. Vähän väliä mielessäni kuuluvat sanat, kiitetty olkoon hän. Koen piston sydämessäni. Kuinka paljon ja kuinka usein jätänkään kiittämättä. Jätän kiittämättä myyjää, työkaveria, puolisoa. Otan vastaan kaiken niin itsestäänselvyytenä ja unohdan kiittää palvelusta, avusta, tuesta. Tarvitsen tuon pienen koululaisen muistutusta. Usein unohdan myös kiittää Jumalaa. Rukoillessani muistan tuoda hänelle huoleni ja taakkani, ahdistukseni ja pelkoni, mutta niin usein jätän kiittämättä. Kiittäkää kaikesta, kehottaa Raamattu meitä. Kun muistaisin kiittää edes hyvistä asioista elämässäni, mutta että kaikesta. Roomalaiskirjeen kohta. Me tiedämme, että kaikki koituu niiden parhaaksi, jotka rakastavat Jumalaa. Tuo hiukan ymmärrystä tähän. Jumalan kädessä on kaikki. Minun elämäni, läheisteni elämä, koko maailma. Siksi voin kiittää tai ainakin opetella kiittämään. Kääntäessäni katseeni itsestäni ulospäin huomaan, kuinka paljosta voin kiittää. Kiitos avuliaista ystävistä, rakkaasta perheestä, turvallisesta kodista, maukkaasta ruuasta, kauniista syksystä, puhtaasta vedestä ja toimivista kodinkoneista. Kiitos myös kaikesta siitä, josta en osaa tai edes halua kiittää. Kiitetty olkoon hän.